päästään pelaamaan huikeaa suomalaista innovaatiota Osua Laakakoon Reuna-peliä, joka on vähän niin kuin curling. Ken on heistä kaikkein kaunein? Voidaan aloittaa tämä jo. Näin tultiin laulaa ja sisälle meidän linjatuomari. Linjatuomari! Hyvät linjat! Hyvät linjat. Hei, onko naiset curling tuttu? Ootteko päässyt ihan pelaamaan vai? Never ever. Never ever. Gurklannut vaan. Kurlannut vaan. Joo. No ehkä siitä on apua, en tiedä vielä. Mutta hei, katsotaan vielä säännöt. Eli teillä on 5 kiekkoa ja tarkoitus on saada mahdollisimman monta kiekkoa tänne pistesektorille. Heittotyyli on vapaa. Saa mennä täällä reunoja pitkin. Ei noin. Aha, ei. Ei se sitten vapaa. Sanotaanko, että liuutustyyli on vapaa. Ai joo. Noin pitää tarkentaa. Tästä liuutustyyli on vapaa. All right. Ja näitä reunoja pitkin saa mennä. Ja kaveri kannattaa kilkata tuolta pisteeltä pois sitten. Niin. No ei me nyt silleen. No joo. Tehdään diili. Sä voitat. No niin, no niin. Antaa mennä. Meiju. Ei me pitää. Tää meni ihan villisönä. Tää on vaan, hän vaan kato vetää. Nyt kato mua vähän linssiä ja sit se iskee niin, tuolta. Niin. Ehkä tää on sitä nyt väsyttämistä. Niin. Hei, no. Lopuksi pisteet ynnätään yhteen. Jukka, valmiina pisteenlaskijana siellä. Ekaksi heitetään yksi kiekko, joka on harjoituskierros. Ja se, kumpi saa paremmat pisteet, niin saa päättää sitten, aloittaako itse vai laittaako kaverin aloittamaan. Okei. Okay. Laitas heittäen. Punaista vai? Punainen. Joo. Oi. Ai. Nolla. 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 Miksi ei voisi olla tuolla päädyssä? Niin? Nolla. Ei. Mutta tää on lyhyempi nolla. No, ei, kyllä se pitää uusi laittaa. No okay. Tämähän meni ihan tantaliksi heti alkuun. Niin, no, se pitää olla niinku nolla. No niin, lähtee sitten. No nyt. No niin, Sointu. Haluatko aloittaa vai laitatko me? Aloitan. Aha, okay. Rohkea lähtö. Taktinen veto, rohkea lähtö. Okei, okay, let's go. Sininen tiimi. Tässä mulla laittaa kuitenkin lasit päin. Oi! Nolla. Liian kova. Vähän liian kova. Meiju laitto vauhtilasit päähän. Oi, oi, oi. Hyvää maskia tekee. Muistetaan, saa kilkkaa. Saa kilkata mennä. No nyt. Yes. Se jäi vitonen. No niin. Hyvä. Mä sanoin, että sä voitat. Sä voit myös kilkata pois. No niin. Oi. Nyt sä sait kaksi. Eka piste. No niin. Tästä voi vielä nousta. Yes. Vahvaa suoristamista, Kullausmestari. Alatko sä mun manageriksi? Mä rupeen sun manageriksi. Oi, kato. Ei, se ei tapahtunut. Sanoin, se on kuule sillan takti. Sieltä kilpas vitosen pois. Joo. Noniin. Vitosen laitto tilalle. Niin. Kato, kyllä ne auttaa toinen toisiaan. Kyllä sä oot ihana tyttö. Kyllä. Mä sanonut. Siihen vielä. Teillä on hyvät sopusoinut. Niin, ei oo riitasoitu. Ja sieltä. Katsotaan. Ne näinhän hän teki. Wow. Entä Meiju, mikä on vika? Meiju, en tiedä, katsotaan mitä taivasvarjelle, mitä tästä on. Taivasvarjelle, no anna palaa. Ja se loppu tulemaan niin, että sinisellä on 5, 7, 9. Wow. Punaisella on 4, 7, 8. No aika tasaan. Meni aika tiukille ja oli tapahtumia täällä. Nämä oli ihan amatilaisia nääkin. Joo, meillä on nyt niin, meillä on matsi tulossa. Kyllä.